Quer vir pra cá? Não vai laittaa kolmannet tänään jo. Joo. Hyvinkään. Toisessa on voinut level 2, että jos making offissa sallii, niin... Making offi level 3, grilli vaan. Jep. Mä sain naamalle nyt. Kamera. No. En virvistä. Mä näen oikeet korvi jahti menee noin. Mene pois. Kunnon diiva. Yksi korvi. Oikeesti. Autos. Hei. Mitä sit vähän joku hillitympi vielä? Tosta kai on. Jaa. Etana. On vai? Etana. Sitten se ryhäkentti meni. Väärä reitti, pojat. Se on suo. Voi, se on käynyt! Ei se on käynyt!